Moikka moi! Katsotaan muutamia ostoksia. Ja näytän ensimmäisenä Tokmannilta ostetut tuotteet. Tokmannilla nimittäin on Catricen ja Essensen tuotteet. Oliko ne 25% alessa? Jos en ihan väärin katsonut, niin ne oli maanantaista joko perjantaihin tai maanantaista sunnuntaihin. Ja se koskee myös näitä Trend Edition tuotteita. Ja sieltä nappasin sitten viidakkokirjan tämän kasvoseerumin. Tässä on muun muassa E-vitamiinia, kiivivettä, glyseriiniä. Ja minulla itse asiassa on toinen näitä jo käytössä. Ja tässä on todella semmoinen makeahko, vähän ehkä karkkimainen tuoksu. Mutta minun nenään se tuoksuu vaan siinä vaiheessa, kun se levittää, mutta se ei jää iholle sitten leijailemaan. Ja tämä on väriltään tämmöistä vaalean vihreää. Ja myöskin tätä seuraavaa tuotetta löytyy jo ennestään. Ja ostin tätäkin siis toisen pullon. Ja tämä on myös tuosta viidakkokirjakokoelmasta. Ja tämä on myös kasvoseerumi, mutta sisältää mango-uutetta, B5-vitamiinia sekä glyseriiniä. Ja innolla odotan sitten, että mille tämä tuoksuu, koska tuo kiivi tuoksuu jo niin hyvälle. Sitten yksi kynsilakka. Tämä on Essenceltä. Ja tämä on siis ihan siitä perusvalikoimasta. Sävy on 44 Grape or Coffee. Ja sinne on tullut nyt hyvin tämmöisiä, ei nyt ihan pastellisävyisiä, mutta vähän semmoista pastellin ja normisävyn semmoista jotain välimuotoa. Sopii hyvin kevääseen ja kesään. Sitten myöskin Essenceltä Skin Lovin Sensitive Kasvoseerumi, kosteuttava. Tämä pitäisi olla alkoholiton, ei sisällä myöskään hajusteita, silikooneja, parabeeneja eikä mineraaliöljyjä. Ja tämä pitäisi sopia myös sitten hyvin niin kuin meikki pohjaksi. Ja sitten vielä yksi tuote, tuossa viidakkokirja Trend Editionista. Ja tämä on myöskin Catricen. Ja tämä on Catrice Disney The Jungle Book Duochrome Eye Pencil 010 Python. Ja en itse asiassa tiennytkään, että tässä kokoelmassa tuli tämmöisiä duochrome-rajauskyniä. Mutta sitten Instagramista huomasin, että näin on. Ja tuossa meidän, tai missä yleensä käyn, niin siellä oli itse asiassa jäljellä vaan tätä vihreää. Ja tämä vihreä on minun mielestä näistä se nätimpi. Tässä on vähän semmoinen vihertävä, sinertävä efekti. Vähän riippuu kuvakulmasta. Ja on ehkä myös vähän tuommoista niin kuin kultaisuutta mukana. Ja hyvin tarkka on tuo pää tuossa. Ne oli Tokmannilta. Sitten tilasin Jepolta ensimmäistä kertaa ja tilaus tulikin hyvin nopeasti. Käytin viime kesänä tätä Mish Hanna Aqua aurinkosuojavoidetta. Ja tämä itse asiassa oli jonkun aikaa pois myynnistä, koska tämä uudistui. Saa nähdä, onko yhtä hyvä, mutta tykkäsin tosi paljon sitä edellisestäkin versiosta, joten tuskin ainakaan huonompaan suuntaan on mennyt. Niin nappasin tätä sitten jo. Sitten tämmönen Magic Beauty Shroom Glow Booster. Tässä oli hauskan näköinen tämä pakkaus. Ja merkkinä niin kun ei ole yhtään tuttu itselleni. Ja lisätään puhdistuksen jälkeen niin kun reilu määrä puhtaalle iholle. Voidaan käyttää niin kun käsien kautta tai sitten tuon niin kun vanulapun kautta. Ja voi käyttää aamuisin ja iltaisin ja päivittäin.
Ja tää näyttää ihan tämmöseltä. Vähän kuin olisi joku vesipullo. Ei mitään hifistelyä sen suhteen. Mutta plussaa siitä, että tässä on kumminkin tämmönen flippikorkki. Ja näyttää ihan tämmöstä perus flippikorkkisulta. Ei ole semmoinen avonainen, mikä on hyvin ärsyttävää. Sitten parit kasvonaamiot Periperalta, tämmönen Smoothie Time granaattiomena. Ja sitten samaisen sarjan mango. Näissä on todella kivaa ja tämmöiset värikkäät nämä ulkoasut. En muistaakseni oo aiemmin tämän merkin kasvonaamioita käyttänyt. Ei ainakaan tule mieleen. Ja sitten tämmönen Saborinon Morning 1 Minute Mask Sheet, eli nämä on tarkoitettu niin kuin aamukäyttöön. Ja tässä on ilmeisesti samassa vähän niin kuin tuommoinen kasvopesu, ihonhoito ja meikkipohja. Mutta voi käyttää myös sitten iltaisin. Ja tässä on 5 kappaletta. Ja tämä onkin tämmöinen uudelleen suljettava pakkaus. Ja tässä on semmoinen, että asetetaan kasvoille venyttämällä naamion sivuja ja annetaan vaikuttaa noin minuutin ajan. Ja viimeistellä hoito vetämällä naamio pois kasvolta, taittelemalla se ja taputtelemalla kasvoin ihoa. Ihosi on hoidon jälkeen valmis meikille. Eli on semmoinen, että voi sitten meikin laittaa suoraan tähän päälle. Ihan hauska idea. Ja sitten se tuli muutama näyte. Täällä on Chelfuse, se on tämmönen puhdistusvesi. Goodall, tämmönen vegan rice milk, on kostuttava toneri sekä voide. Tokobon aurinkosuoja voide. Ja Roundlab Birch Juice, myöskin aurinkosuoja voide. Sitten Bodysopilla oli myös kantispäivät, oliko kaikki 20%. Poikkeuksena oli sitten kausituotteet -40. Ja tuoksuissa oli myös joskin joku vähän isompi tarjous, ehkä. En ole ihan sata varma, mutta tämä oli kumminkin tarjouksessa. Tämä oli tuoksusuihke ja nämä tuoksusuihkeet oli kaikki, niin kuin, olikohan nämä omassa jossain tarjouksessa. Mutta kumminkin tilasin Fragrance Mist White Misk. Eli tää on se ihan perus niistä varmaan aika ensimmäisiä tuoksuja tai sarjoja, mitä Bodysopilla on ollut. Ja tää on oma lempparini näistä. Tykkään tosi paljon myskin tuoksusta, joten tämä piti tietysti napata mukaan. Sitten ihan mielenkiinnosta testiin tää hius- ja hiuspohjakuorinta inkivääriversiona. Vaikka kuorintoja tällä hetkellä on itselläni jonossa useampi, niin toivottavasti tämäkin pääsisi jossain vaiheessa testiin. Ja varapullon ostin jo jemmaan tätä Kamomillisarjan Gentle Eye Makeup Removeria, eli silmämeikin poistoainetta. Mulla on edellisessä pullossa enää pikkusen jäljellä tuolla pohjalla, niin ostin tämän sitten jo valmiiksi. Ja tässäkin tuli mukana pieni näyte Edelweiss-sarjan Daily Serum Concentrate, eli tämmönen serumi-näyte. Ja viimeisenä sitten Avonin tilaus. Ja tää on tietenkin nyt, mikä sitten kuukausi nyt on, huhtikuu. Ja sieltä tilasin Avonlak How So Happy Eau de Parfum -tuoksun. Sitten Color Trendille tuli 3 uutta huulivoidetta. Tuli Tangerine ja Blueberry. Ja ne on ihan semmoisia perushuulivoiteita. Minun mielestä näissä ei ehkä ole niin kuin suojakerrointa. Vai olikohan näissä suojakerroin 15? Ehkä oli, ehkä ei. En ole ihan sata varma. Mutta nämä
Sitten sillä oli semmoisia euron tarjouksia, niin hyödyn sinne. Ja koska tilasin ekana päivänä, tai melkein ekana päivänä, taisin tilata 3. päivä tätä kuuta, niin siellä oli ihan hyvin kaikkia vielä jäljellä. Niin ostin sitten tätä Anuvin Daily Boosting Plus Maskia, 2 kappaletta. En ole tätä aiemmin käyttänyt. Sitten myöskin nämä käsivoiteet oli eurolla. Tai siis euron kappale. Eli Avon Care-sarjan, missä on tätä ruusuvettä ja shea-voita. Sitten suihkukeelit. Ne oli muistaakseni, olikohan euro 95. Raspberry Delight, missä on vadelma ja musta herukka. Ja sitten on tämä miesten hius- ja vartalopesuaine, missä on sitten vähän tämmöinen puinen hedelmäistuoksu. Kreippi ja olikohan tuo nyt se santelipuu, muistaakseni. Sitten Avonille on tulossa uusi sarja Planet Spaalta, tämmönen The Oriental Awakening with White Tea. Ja ostin tämän puhdistavan kuorinnan. Ja täällä ehkä löytyy jostain suomeksikin jotain. Eli puhdistava kasvokuorinta. Ja ei nyt ole sen kummemmin mitään sanottu. Ja tää muistuttaa, silloin joskus oli semmonen, olikohan se kuin riisi ja olikohan siinäkin jotain teetä. Niin tässä on vähän sen tyylinen tuoksu. Ja nämä on tulossa ainakin toukokuun kuvastoon. Ja sitten on tulossa nuorille uusi sarja. Tääkin löytyy sitten toukokuussa. Tähän kuuluu useampi tuote. Ja näissä kaikissa on tuoksussa tuo vihreä tee ja verbeena. Eli on vähän semmoinen vihreä sitrustuoksu. Jos olette käyttänyt esimerkiksi niin Lokitanen sitä verbeena-sarjaa, niin tuossa selkeästi tunnistaa sen verbeenan, mutta sitten on myös tuota vihreää teetä mukana. Eli sieltä löytyy vartalovoide ja suihkukeeli, 250 milliä ne. Sitten on vartalokuorinta, 150 millinen, käsivoide 75 millinen ja vartalosuihke on sitten 100 millinen. Eli nämä on tulossa toukokuussa ja nyt oli sitten demona tilottavissa ennakkoon. Ja siinä olikin tämänkertainen video. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!